Unidos. Pistäkin hei, niitä ei tarvita. Joo, ei tarvita. Ei tarvita. Me hoidetaan Jonnikas tää homma kotiin. Jaha, oli vielä Anssikin täällä. Mitäs me soitettais? Ei onnistu. Mitäs meillä olisi vaihtoehtoja? Meillä olisi vaihtoehtona uusista biiseistä muutama. Olisi Room, Skarsi, Stalkeria. Vedetään muutama biisi tähän. Vedetään vaikka 118 biisiä. Eikä biisiä, että on Room! Otetaan! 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 Otetaan!